Elikkä. Tonni 700 ladaan virjakaiu. Tarkemmin se akselipie. Siinä pitäisi olla poorit. Sitten öljypumpu jo virjakajan ratas. Siinä pitäisi olla reikä läpi. Jossa piti olla irtonainen akseli. Pää. Tuo on kiinni. No kuitenkin niin tuossa kuuluisi poorit olla ja pätkä akseli, joka on hävinnyt. Ja tässä tämmönen. Eipä lähettykään tänä aamuna. Pari kilometriä päästiin ja sen jälkeen sammu vauhdista kolinan kanssa. En tiedä, ei varmaan näy, mutta sinne on palannut kiinni. Siellä on tonni 700 mötkö. Ja videohan sisältää tuoteasettelua, niin Manse Motorsilta on tilailtu uudet jakajahilippeet. En tiedä mikä tämä oikein tämmösen aiheutti, mutta toivon vaan, että koneen jako ei oo hypännyt. Uudet ketjukilikkeet, uudet rattat sisään, mutta pari viikkoa kerkes olla nokilla ja tämmönen hassu tapahtui. Se on Nivan tonni 700. Ei sillä mitään tännekin.